No niin. Ja pientä tilannepäivitystä. Kello on 20:05 paikallista aikaa olla Ranskassa. Ranskassa ja siis yöllä, 20:05 yöllä. Ja on siellä kaapissa. Lähes kliseisen paska sää, paska päivä. Koska no oli synkkä ja myrskyinen yö. Mä tässä näytän, niin siellä iskee salamaa ja sammutapa valot, ne autovalot. Siellä jyrisee ja paukkuu. Noin, ja illalla tulin mä tänne joskus itse asiassa 2 aikaa yöllä ja lähdin mä etsiin sinne sitten parkkipaikkaa ja no pysähdyin mä sitten, siinä oli muita karavaanareita. Alun perin vähän matkan päähän niin, mutta siirryttiin sitten muiden niitten kanatyyppien tykö ja sitten rupes mä nukkuu ja siinä sitten 4 aikaa paikallista aikaa niin Jönssi oli herrellä, kun pää oli vähän kipiä. Yhtäkkiä niin eiköhän kuule etuovi auennut tästä autosta ja hyvin pienen hetken oli auki ja paiskautui saman tien kiinni. Ja Ele oli illalla tarkastanut, että ovet on lukossa. Ja ne oli tietenkin lukossa. Ja no, lopputulema niin mun lompakko varastettiin. Olen sulkenut kortit kaikki 10 minuuttia tapahtuman jälkeen. Ja oi kun iski salamaan. Ja niin, no ovi menee onneksi lukkoon, toimii normaalisti lukkopesässä pikkusen isompi avaimenreikä. Sori Atte, me ei voitu sille mitään. Ei mitään, tästä lähdettiin sitten jatkaa matkaa ja nyt mennään mahdollisesti joku huoltoasema pihaan. Ostetaan mahdollisesti katkaistu haulikko, jos jostakin löytyy. Että ei muuta kuin hyvää yötä.